Mun nimi on Janne Kivinen ja mä työskentelen FastTemsilla trading specialistina. Mua on aina kiehtonut tässä alassa se, miten eri asiat ja esineet on valmistettu. Ja ehkä siinä oli syy, minkä takia sit konetekniikkaa päädyin opiskelemaan, koska siellä oli tämä valmistustekniikka. Ja se todella antoi sitten vastauksia siihen, että miten se valmistus tapahtuu ja miten eri tuotteita valmistetaan. Mun työtehtävä on training specialist, eli se tarkoittaa sitä, että mä vietän paljon aikaa meidän asiakkaiden kanssa kouluttaen heitä heidän uusiin automaatiojärjestelmiin. Mun työnkuva on aika vaihteleva. FastTemps on hyvin kansainvälinen yritys, eli meidän asiakkaat on levällään ympäri maailman, niin siitä johtuen sitten saa matkustaa paljon, eli on nähnyt paljon erilaisia paikkoja ja erilaisia tehtaita myös. Kouluttamisen lisäksi työnkuvaan kuuluu myös koulutuksen kehittäminen ja koulutusmateriaalin luonti. Mun työssä korostuu aika paljon sosiaaliset taidot, että tulee toimien erilaisten ihmisten kanssa ja sitten myös osaa kuunnella. Eli asiakkailla on hyvin erilaisia tarpeita, niin sitten täytyy pystyä kuuntelemaan ja pysähtyä ja miettimään, että miten sitä asiakasta voisi auttaa. Automaation edut meidän asiakkaiden tuotannossa on myös se, että se tekee ihmisten työskentelystä mukavempaa. Eli kaikki semmoiset raskaat ja toistuvat työtehtävät voidaan automatisoida. Ja se lähtee jopa sellaisesta ihan tästä ergonomiasta liikkeelle, että meidän järjestelmillä siitä itse työn tekemisestä tulee ergonomisempaa. Eli selkäkivut vähenee ja työympäristö on mukavempi. Monien ihmisten mielikuva konepajoista ja tehtaista on vanhentunut, eli nykyajan tehtaat on hyvin siistejä paikkoja. Ja sitten kun mietitään vielä koneistusta ja konepajatoimintaa muutenkin, mitä tehtaassa tapahtuu, niin nykyään se työ tehdään pääasiassa tietokoneella. Se sisältää paljon ohjelmointia, se tarvii paljon erityisosaamista.